Tomi Hänninen, sut tunnetaan Suomen ehkä parhaana jääkiekkovalokuvaajana. Miten sä oot näihin hommiin aikanaan päätynyt? Kyllähän se oli just kiinnostuslaji, että kun mä aina tykännyt urheilusta ja urheilukuvista ja kuvaamisesta ja aina on jonkunlainen kamera ollut kädessä niin kuin pienestä pitää ja harrastanut kuvaamista. Kyllä mä aika paljon kävin sitten kiekkoa katsomassa ja sitten kun päästiin niin kuin digikameroihin, niin vähän jäähallille harjoittelemaan ja kyllä sitä kautta lähti. Kerro vähän sun kalustosta. Millaista järeää kamerakalustoa keikalla käytät? Joo, mä kuvaan Canonin kameroilla. Tässä on varmaan tää mun käytetyin työkalu. Kiinteä 400 millinen putki. Ja mulla on Canon 1DX. On toi runko, näitä on pari kappaletta. Ja se on varmaan se käytetyin. Sitten on pienempää, lyhyempää putkea. Valovoimaa saa olla, hallit on usein aika pimeitä. Ja parempi valovoima on linssissä, niin parempaa kuvaa saa aikaiseksi. Kun sun kuvia seuraa, niin siellä on myöskin tämmöisiä kattokamerakuvia sekä maalin sisältä otettuja upeita teoksia. Joo, se on isossa roolissa tässä urheilukuvaamisessa, että päästään niin kuin tietenkin pelin aikana ei voida olla kattosilloilla esimerkiksi, eikä tietenkään maalin sisällä, sitten sinne on viritettävä tällainen niin kuin etälaukastava kamera. Maalin sisällä se laitetaan semmoiseen erilliseen muovista tehtyyn laatikkoon, että se jos kiekko osuu, niin se ei välttämättä riko kameraa. On niitä rikki mennyt siltikin, ei itsellä, mutta on nähnyt näitä tapauksia. Ja sitten kattosilloille kiinnitetään erilaisilla klämpeillä ja armeilla niitä viritellään ja vajereilla varmistetaan, ettei ne tipu kenenkään niskaan. Kuinka paljon etukäteen sä teet suunnitelmat, että millaista kuvaa haluat tänään tehdä ja esimerkiksi valitset paikat sen mukaisesti? Joo, kyllä ne täytyy etukäteen miettiä, että yleensä se on sen päivän aikana. Sitten jos on isompia kisoja esimerkiksi, niin silloin valitaan, että tehdäänkö jotain remontekameroita, pitääkö katolle kiinnittää, mennäänkö kattosilloille laittaa tai saadaanko luvat maalikameroihin. Tällaisia ne vaatii ehkä useampaa päivää, mutta joku tämmöinen liigapeli niin riittää samana päivänä. Saman päivän aikana mietitään, mitä siitä pelistä halutaan, kuvataanko niin kuin enemmän arkistokuvapainotteista vai haetaanko action-kuvaa tai keskitytäänkö johonkin tiettyyn pelaajaan tai valmentajaan. Ja sitä mukaan sitten katsotaan se paikka, paras paikka, mihin on mahdollista mennä. Varmasti kovin tärkeässä roolissa on myöskin se, että sä tunnet tuon lajin, urheilun ja erityisesti ne pelaajat. Joo, se vaatii siihen, että koska kaikki kuvat pitää nimetä tietenkin, koska eihän kuvalla ole sitten enää arvoa arkistoissa, jos ei niitä ole nimetty, ei kukaan löydä niitä, ei kukaan lähes satoja ja tuhansia kuvia etsimään visuaalisesti, vaan ne haetaan nimillä ja hakusanoilla, niin jokainen kuva pitää nimetä. Aina se pelaaja pitää tunnistaa, ketä siinä kuvassa on. Ja siinä tietenkin käytetään sitten avuksi näitä pelinumeroita,